No tää se Niina pelailee. Joo, mä oon pelannut noin toi Rivi. Ja mulla on mennyt nyt aika hyvin pelit tähän asti. Niin on. Voitolla taas. Yes. Voittoa. Life bonus 800. Joo. Se on hyvä määrä. Melkein perfect. Niin. Kaikkea hyvää jouluodotusta ja uutta vuotta odotusta Niinalta ja Saffirilta. Joo, niin minulta kans tietenkin. Niin, tietenkin. Se olisi perfect. Ei ihan. Melkein. Hyvin menee. Oho, se sai kampattua. Tekken Master hoitaa. Yes. Mitäs Niinalla muuten mielessä, kun tässä kuvataan? No, et oli ihan ok, tai siis tosi kiva päivä tänään. Mä kävin moikkaamassa poikaystävää sairaalasta ja kävin tilaamassa uuden sängyn ja sohvan ja sohvapöydän ja maton Ikeasta, niin oli kiva päivä. Oliko Ja siistiä sulla? Joo, jatka vaan. noin, Niin. sinne meni. Kohta se alkaa riehumaan. Aina Niin. kun mä sanon jotain, niin sit se alkaa riehumaan. Joo. Joo, mutta kaikkea hyvää ihmisille. Joo, muuta myös. Jep.